Mä kerron joskus yksityistä chatissa. Yhden jutun. Se liittyy Toniin. Niin minut ei kiinnosta mitä sie sanot minusta. Aha. Se No, liittyy. jos Haukipää sanoo, että sä oot vitun läski ja ruma, niin uskot sä sit sitä? En. No ketä sä uskot? Uskot sä muita naisia? Hei, se kuuluu kohta mun uskontoon, niin kyllä se uskoo mamasin. Minä en oo sinun uskonnossa, Se on eikä maksaa. tuo Mun uskonnossa Olematta. on just 200 saapuu tilille. ei saapunut. Siis Janne Jan tommonen. Talvala vai? Janne on just tommonen, ettei oo olemassa mitään muita uskontoja, paitsi kristiusko. Minä en vittu usko Jumalaa, tuu pässi. Kuulutko kirkkoon? Kuulutko No kirkkoon? haistakaa vittu. Ei se mitään väliä jos kuuluu kirkkoon. Onko se Allah? Kiinnosta. Saatana, kuulut kirkkoon vittu tarkoittaa sitä, että sä oot Jeesuksella vitun uskossa saatana. Ei vittu kiinnosta. Onko me uskossa vai ei? Oo, no perkele turpa kiinni sit. Mitä mieltä sä oot Vittu, Allahista? älkää ite itkekö siitä yksikin itkee. Miksi sä vittu jossain vittu Älä- uskossa? Miksi sä älä jossain roki. kirkkokunnassa? Telvona. Allah. Ihan kuule. Asiat Tää. sulla paljon Talvala, vähemmän. Talvala. Sä oot luterilainen. Otan tää Stefanin mukaan. Lude. No kun mie en käy koskaan kirkossa, mä oon käynyt ripareen, siinä on minun ainoa varmaan kirkkokäynti melkein koskaan. Sut on kastettu siellä. No ihan sama ei kiinnosta. Te Niin mie en käy nainen. koskaan kirkossa, niin mie en tee mitään rukouksia, ei mitään. Noniin, Niin. sä uskot Jumalaan, koska Sä rukoilet yöllä. Se käy synagogan kanssa. Iltarukouksen rukoiletaan. Ei se sitä määrää, että jos se oot kuullut kirkkoon automaattisesti. Kyllä Ei vittu se määrää. usko Jumalaa. Vittu läski määrää. Onko sä muslimi? Sulla on oikeus päättää, että kuulutko sä vittu kirkkoon. Se vittu kuulut kirkkoon, niin vittu silloin sä oot uskossa. Ei mulla on mitään väliä kuullut. Ei. Onko Vittu se- sä uskot Jumalaa. Palveluks sä Enkä sitä usko. norsujumalaa? Tyhmä nainen, on hiljaa, kun sä tiedät sitä asioista yhtään mitään yhtä, että alkaa vituttaa. Mitä helvettiä Jan Talvala? Hei haukki. Kielletään tämmönen toisen loukkaaminen. Onks tää Haukipään video? Sanotaan, että Toisen loukkaaminen, aivan, ette oo loukannut yhtään meitä. Oliks tää Haukipään video? Onks tää Haukipään video vielä? on koko ajan. Toi uskon asioista keskustellaan. En usko Jumalaa. Niin ei sen oo mitään väliä, kuuluuko sinne kirkkoon vai? Turha todistaa. No niin. Jos me en ois ite päättänyt, Mulla on video ei, ei se kiinnosta. Sä pystyt Mut ei vittu kiinnosta, ei. läski itse päättänyt kuulutko vittu kirkkoon. Mut ei kiinnosta. Mä lähetän ton sun vanhemmille. Sä häpäisit. Jan Talvala, sä pystyt siihen. Kuinka paljon sä uskot? Ykkösestä kymppiin. Se rukoilee. Nolla. Nyt se rukoilee sen meidän mieliin sen numero. Ihan selvä kymppi, kyllä se aika hyvä tuossa uskoo. Joo, nyt mie lähden, koska te ootte ihan vammaisia. Moikka. Me vammaannuttiin, kun Jan Talvala vähän rukoili. Mä laitan tänne jotain porukkaa, jos haluat. Niin vapaa. Jotain viisanttia. Mieleen, kun te ootte ihan vammaisia. Mukaan Toi on ihan Finnmailers. niinku se 9-vuotias rekseri. Mä mie lähen. Kuinka vanha sä oot? En kello. Tänne. Mutta sen voin sanoa, että olen heteroseksuaali, koska kiihoitun naisista ja tytöistä.